ihan viimeisenä perukalla. Viimeisessä perukassa. Hetkinen. Tuolla lukee Sompasaari. Se itse asiassa on enää Sompasaari, että sillä on joku toinen nimi sillä. Sompasaari. Se muuttaa jonnekin. Oltavasti mustikkamaalle. Tämä on niin iso alue, että tuskin se ihan kahdessa vuodessa tulee tänne reunaan, vaikkei niistä tiedä. Joka tapauksessa ne tarvii tämän paikan työmaakopeille ja nytkin täällä on jo työmaakopeja. Vuokraa näitä. Täältä saat sinäkin vuokraa, jos haluat. Työmaakopeen paikan? Niin, vanhan tontin, johon voit viedä oman koppis. Sillä lailla Sompasaunakin nykyään, niillä on vuokrasopimus. Aha, no sittenhän voisi asua täällä näin. Sä voit ihan hyvin niin saada rantasaunan tänne, kun maksat kaupungille. Tietysti sähkö ja vettä, mutta aurinkopaneeleilla voisi saada. Täysin kuollut paikka. Nyt lähdetään etsimään sytytysvälineitä. Joo, tää on lämpöisenä. Lähdetään kahville. Niin. Laita lisää. Ei me mitään kahville lähdetä nyt. Ei, me laitetaan puita. Onko se Teemu? Anna se vessapaperi. Ai ja sä Teemu. Anna se vessapaperi. Ai joo joo joo, okei. Okay. Kato tuossa no, niin. Morjes. Ei tässä. Kuinka hyvin te tunnette toisenne? No, ei hirveän hyvin, mutta kyllä mä oon jossain avartuvassa ihmiskuvassa nähnyt. Joo, joo. Joo. Sami on harvinainen ihminen. Mun kaverit yleensä sellaisia, ne on kiinnostunut kaikista. Sami on kiinnostunut vanhuksista. Se seurustelee kenen tahansa kanssa yhtä innostuneesti kuin julkisten kanssa. Sä oot erittäin turvallisissa käsissä, kun sä oot tämän Samin kanssa. Hän ei mielistele eikä ketään kummerita, mutta se on hämmästyttävän ujo. Ja siinä on kauhea vika, se kertakaikkiaan ujo. Ja se me sovitaan yhteen, koska mä en ole lainkaan ujo. Mä voisin kävellä presidentinlinnan vastaanotolle alasti, jos se... Mitä sä teet? Mä etsin puita. Ei, mutta se tossa vessapaperilla. Älä nyt, kun mulla on just itsekin. Täällä on lämpö päällä jo valmiiksi. Vaikka kello on. Mä oon vapautunut siitä jo. Ootko sä vapautunut? Sä oot päässyt. No, kyllä sä pääsit välillä hyvään itse. Tossahan on nauloja. Mä en tiedä syttyikö tää, ne on pannut märkkiä puita. Meillä kävi Tuuri Sepon kanssa, täällä oli lämmöt päällä. No, täällähän melkein voisi alkaa saunoa saman tien. Vaikka mittari näytti 8 astetta, niin nyt täällä onkin tämän mittarin mukaan 60 astetta jo. Eli toisin sanoen, niihin mittareihinkaan ei aina näköjään voi luottaa. Ei vaan, siis ihan vaan musiikin kuuntelu, kun laulaa sitten. No me kuunnellaan, me ollaan... Joo. Te ootte niinku yleisöä vaan tuossa. Otollinen yleisö kuuntelemaan no niin. Musiikkia. Älä sitten mitään jimmaile, vaan vähän vauhtia. Onhan mennyt viimeksään toimii, niin onhan mennyt ihan niinku... Kosteus. Kosteus. No, omnasiiva. Ei tuu mitään. No mut vedä omnasiiva. Kyllä se toimii. Omnasiiva. No mennä nyt tuolla aika tärkeelle siinä. Omnasiiva. No niin. Omnasiiva. Ei kuulu mitään. Omnasiiva. Tee mulla olisi hyviä. Noin, ei tänne mahukkaan enempää. Lukki. Mikä saunan nimi oli? Sompasauna. Niin se on, tää on Sompasauna, mut täällä on kuulemma jokaisella saunalla oma nimi. Jo Tavi, siis Samin lupaa leikata kaikki. Ei, se tajuaa sen ruutaa. Ja mä sanoin, että... Ensin puretaan se, katsotaan sitten mitä tehdään. Nyt voidaan näyttää tämän syrjäpiirin laskeen.
Minä tuo pestä, ei millään. Eikö näitä tehdä samanlaista? Ei olisi tosta historiallinen dokumentti, että ei kai tätä pureta. Ei me lopullisesti pureta, mutta korjataan uusi lattia tähän no meille. Niin. Se on vikainen ja haiseva. No niin, hyvä. Mä ajattelin... Ja reunat on huonot ja seinässä kiinni. Ja... Tässä on kaikki mahdollisuudet. Ei meitä kun... On monta samaa rakennettu, ei voi vielä yhtään purettua. Joo, joo, mä tuun vaan kun... rakentaa samanlaista kuin pitää vuoden päästä taas. Tää on hemmetin hieno sauna. Tuo kun täällä lika on täällä välissä. Joo, jalla. Joo, joo. Ai sen takia se täytyy... Se haisee. Kato, se on märkä. Niin, ettei se tuo home kaukaa. Niin ja kaikkeen. Se otetaan pois siitä ja tehdään vilmikoneiden lastia. Joo. Tässä on muutama henkilö vastaan. Mä löysin täältä yhden miehen, kenen nimi on... Eero Kirves. Eero Kirves, ja täällä ollaan Kirves hommissa ja uusitaan lattiaa, mutta kävi ilmi, että hän on ollut ensimmäinen saunaja. Juu, kyllä. 2010. Eli tää oli 2010 tää temppeli oli. Ei ollut yhtään kiinteätä saunaa, vaan 2010 toin mökiltä vanhan puukiukaa ja sitten kolme kaveria oli mukana, niin muutama koolinki ja ressu ja Ressu ja kiivas lämpenemään ja kaupungin vihreä puistopenkki sisään ja siinä kaiteen päällä istuttiin ja saunuttiin. Siitä tämä tarina alkoi. Kuka sen keksi tämän idean? No kaverit me keksittiin, me saunutaan ihmisissä paikoissa. Joo. Niin, joo, joo, okei. Okay. Se oli joo. 2010 heinä-elokuun vaihteessa. Joo, joo, eli 9 vuotta niin kuin tämä... 9 vuotta yli vaihteessa. Sompa sauna on ollut valmis. Joo, siitä se lähti ja sitten aina purettiin. Pistettiin kamat tuonne pensaalle piiloon ja 2011 nuoret löytyi sen kiukaan ja nykyään semmoisesta vanerilevystä saunan ympärillä. Joo. Minkä sitten kaupunki purki muutaman kertaan. Niin eli se ensimmäinen sauna on purettu jo muutamaan kertaan? Joo, niitä on muutaman kertaan. Kaupunki on purkanut ja me on itse purettu ja tehty parempia tilaa. Joo, joo. Onko tämä niinku ihan talkoavoimin niinku, tämä projekti? Tai silleen, niinku, et... Kaveriporukalla ja sitten 2013 perustettiin ry ja seuraavana vuonna kaupunki kai tuli oman tunnon tuskin ja antoi meille 5000 euroa tunnustuspalkkia. No niin, rahaa. Siellä saa ainakin puut jo saunaan. No ei, no, siellä on kaikkea muuta. Ja sitten 2013 vuokrattiin tämä pieni tontti tästä kaupungin ja pienellä vuokrasummalla. Ja ei ole mitään ongelmaa. Kaupunki on ollut myötämielinen toimintaa. Niin, eli viimeiset vuodet on niin kuin ollut ihan... Kaikki on ihan niinku, että tätä ei ole enää mitään purkuvaaraa enää. Ei, no joskus. Ehkä tämä paikka vaihtuu vähän toiseen paikkaan, kun tänne on yleinen sauna kaavoitettu. Joo, joo. On remontti. Kyllä. No, mä löysin... Karjalan piirakka tuolla, Karjalan piirakko. Okei. Okay. Siinä minä olen ollut. Kiitos. Keskimmässä saunan mä purin tuossa puolessa kuukausi, että lähdet se uudelleen sisältä. Mä oon käynyt täällä monta vuotta ihan satunnaisesti. Joo. Kiva tavata rakentajaa. Ja nyt on sitten, kun mä oon ollut paikalla, kun tekee tämä lattia, niin tämä lika menee näihin väliin. Niin jos se on koko ajan märkä, niin sehän haisee. Joo. Niin tehdään semmoinen, että sinne ei pääse lika menemään, tehdään vilmikoneellista lattia. Selvä, joo. Eli tämä unohdetaan tämmöinen lattiamateriaali. Joo. Mä laitetaan sitten sinne, kun tämä valmistuu, niin sinne Sompasauna Facebookiin. Joo, laita pois sinne. Joo. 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 Täällä kaksi uutta naulakkoa, mutta on kaksi vanhaa naulakkoa, niitä ei saa purkaa, kun on tässä ensimmäisenä. Joo. Nämä on ensimmäiset, nekin on karmea näköisiä, mutta ei missään tapauksessa pois. Niitä. Joo, joo. Se on hyvä, ettei ole liian niinku sliipattu. Ei, se on liipattu. Sompalla tehdään suurin piirtein. Joo, joo. Se on imako. Joo, kun ei Helsingissä ole enää mitään niinku semmoista anarkistista meininkiä, että kaikki saunat on niinku... No ehkä Kuusijärvi on eniten semmoinen, missä on fiilistä. Mutta siellä on fiilistä, niin kuin... mutta tämä oli 2010 ja 2011, niin tämä oli anarkistien sauna. Joo. Ja, mutta kun se oli vähän, se nimi oli karmeinen, niin sitten me vaadittiin Sompasaunaksi. Niin, niin. Olisiko se 2012? Niin sit... Tämä oli anarkistien sauna alun pitäen. Sitten ei ole saanut ehkä tukea niin paljon. Ei, eikä muutenkaan saatu. Sillä nimellä. Nimi oli vähän huono. Joo. Ruvetaan tekemään puuhommia. No niin, ruvetaan, joo. Kiitoksia.
grillikin. Joo, pas sinne. Onko sä nähnyt koskaan tämmöstä grilliä? Jonkun laittaa päälle, niin... Makkaragrilli. No. Mm. Joo, joo. Tiedättekö mikä toi on? Toi on Miina Äkkijyrkän se. Onko se Miina? Mä just ajattelin, että tää on ihan Miinan siis olonen. Miten sä tiedät, että se on Miina? No, kun se on tuotu tänne. Ei, mut siis eihän siinä ole taiteellinen. Ei mutta se on niinku... Mun mielestä se, sehän ei ole lehmä, se on... Mä epäilen, että se on jonkun muun. Se on vastaan tota, ihmisen käsitys eläimistä. Eläimistä. Tuossa on eläintarha. Sitten tuossa on tota jäänmurtajat, jotka murtaa. Mukavaa vielä. Niin, nyt tuolla sisällä on ihmisiä, me ei voida kuvata löylyjä, mutta onko sulla joku sanoma tästä sompasaunasta ihmisille? Kaikki tällainen tekeminen tuo tähän hetkeen, eli todellisuuteen. Saunominen on suomalaisen tapa olla tämän hetken valtavassa energiassa. Seinällä Sompasaari. Sitten täällä on mun lapsuus. Mä olin 6-15-vuotias, niin nää kaikki tässä, toi Pohjoisranta, niin kaikki mun elämäni tärkeät asiat tapahtui täällä. Mun muisti rakentuu siinä, just kun aloittaa koulun. Niin... Onko toi Teemu niin sun niin koulukaveri? Tai... No se on 4 luokkaa alempaa. Rudolf Steiner-koulun tuossa Meritulinkka tuon tuossa Kruunuvuoren. Se on Pohjoisrannasta seuraava katu ja päättyy itse asiassa tuohon Uspetsin katedraalin edessä olevaan kanavaan. Ja tota... Siellä? Niin, mitä siitä? Niin. On, on kiire. Mihin sulla on kiire? Täällä on niin kylmä ilma, että paljon on pitkä matka. Jaha. Kylmää. Melkein kuin avanta. Sama on kuin Kuusijärvellä. Mennäänkö uimaan? Eikö se sauna? Lopetin jo. Hyvä. No, millaiset löylyt oli? Ihana. Jotenkin eri fiilis kuin Kuusijärvellä järvessä, mutta en tiedä, parempi vai ei, mutta ne tankkerit ja kaikki tuo tähän oman tunnelman, toi stadion ihan tossa vieressä. Lisää.
vettä, mutta se haetaan ilmeisesti eri paikasta, toi löylyvesi. Löydyn sinä eri paikasta, tää on vähän pesumetta. Tää haisee, että tää voi saa eupalehenkiä. Joo, ei suola etelä todellakaan. Ei, haisee, kun oli kasta. Tää heinäkosana vedettiin tehtiin. Tää on kierrätöstä arvikkeesta, kun periaatteessa ei koko osa. Joo. Nää paneelit on siltatyömaa, betonivalu. Mut. Joo. Hiekka pois vaan ja runkorakenteet kaikki ne jätepuusta rakennettu. Joo. Onko sinne starat tuonut tai... Eikö tuosta rakennustyömaalta saatu? Ai joo. Uuden varas, joo. Samoin poltetut kaikki saatu. Siellä on joku työjohtaja tai joku... Työjohtajat on tuttuja. Tuttu, joo. Ja on tuttuja sen takia saatu. Tuu tarinoimaan tänne. Mikä tuli? Ehkä tietenkin jokakin ulkoa. Niin kunhan kuvaa kaikkea. Joo. Vähän pitää saada lämmintä. Siinä on lumassa mittari. Se on 90-200. Joo. Näkyykö tuo märäskää, niin sen jälkeen kyllä on hyvä. Se on 4 astetta. Vähän. Joo, 4 astetta tuo vesi. Tulee avantokeli, niin on ihan hyvä, että yksi semmoinen oikein kuumassa on. Ja siellä on pirun hieno kiuas. Joo. Keskimmäinen, niin se oli oikein niin kuin kaupan. Se on, me saatiin se, tää minun suhteella saatiin lahjoituksi. Joo. Sanari, mut jo tein ja se harvian kiuas sitä blokit suurin piirtein Griffonin reikin läpi. Joo. Sitten se tuli tämä kaverinne sanoi, että hän voisi lahjoittaa teidän kiukkaan. Lähtöhinta on 500 € kiukkaan. Niin saatiin se siis, tai saitte ilmaisen. Joo, se ilmaisen saatiin ja se sanoi vielä siinä, että hän tuo perjantaina kiukkaan. Ja te, mulla on 2 kaveria ollut hommissa sinne, niin se tehtiin. Niin toi 2 laatikkoa kaalle. No niin. Se on tietysti kuullut kaalle, että kun on tyymiä. Täällä on kuitenkin kova homma välillä. Jos tämmöinen kiuas pitäisi ostaa, nyt tämä lähtöhinta on 2 tonnia vetokiuka. On. Ja vielä enemmän kuin se harvinainen. Eikö se ole kastorin tuo kiuas? Kastorin. Ja tämä on... Nämä oli ennen 1400, nyt ne on ollut se 2 tonnia hinta. Mutta me on saatu, meillä on semmoinen... Oli tämä testi hommana, että 24 tuntia vuorokaudessa kiuas lämpimään. Sitä on nopeasti nimittäin testituloksia. Niin. Katsaa, voi vähän mainostaa sitten kanssa. Joo, se oli se, niin se ensimmäinen kiuas, kun tuli ja ne sanoi, että kyllähän tämä kestää täällä 1-2 vuotta. Ja minä vein Pitäjämäelle se 2 kuukauden päästä pois, mitä se sanoi, että kuulee. Mepillä on 50 vuotta kiuas, mutta ei se meidän saatana huonon näköinen. Joo, merinettä ei ole tiedä. Ei, se on kun... Se on vakova käyttö. Tunnit tulee. Niin, kesällä etenkin. Silloin kun se, tuote se kiuas oli heinäkuuta, niin se lämpäsi varmaan se 3 vuorokautta yhteen kyytiin. Niin. Siis mökillä lämmität 3 tuntia viikossa, niin täällä lämpöä vuorokaudessa 24 tuntia. Niin, kyllä se muutamassa kun yhdessä kesässä menee ja sama kuin 50 vuotta. No se on 3, ne harvien kiukat kestää se 2,5 kuukautta maksimissa. Joo. Se on ihan lutapeltti. Mitä? Niin. Nämä on paksumpia ja tämä kiuas painaa ilman kiviä, niin 120 kiloa. Joo. Siinä voi rahoittaa. Niin. Harvien kiukaa voi kantaa yksinään sylissä ja se vaan mitään. Metallin paksu se ratkaisi. Mites sit jos olisi semmonen verkkokiuas, niin se on pelkkä, niinku että ne kivet näkyy niinku tossa keskimmäisessä. Niin se on mun mielestä parempi. Ne kestää pidempään. Kestää. Joo, se kiertää se ilman, niin se ei tuo tulipesä palaa, niin se, on parempi. Se on parempi. Se voi olla, että kestää 2 vuotta. Joo, kun mä varon, ei tossa 2 viikkoa noin kivet tuohon keskelle. Ja se tulipesä yläpuolella, se on kuin 6 kiuas ja miksikään mennyt 2 sekunnissa. Tervetuloa. Päästiin itse Eero Kirven kanssa saunomaan ja haastattelemaan. Hän oli siis ensimmäinen tyyppi, ketä oli tänne tullut ja rakentanut ton saunan ja se oli hyvä. Kaikki aurinko laskee. Joo. Tämä on rupeaa. Tulee aika nopeasti. Joo. Tää on piristävää vettä nyt kyllä. Oh. Tämä alkaa olla rapsakka jo. Mutta mennään tuonne ottaa tää kuumaa sauna, niin joo. Kuljetaan siellä. Otetaan vähän vielä. Sieltä tulee semmonen hauska. Siellä saattaa olla valokin ehkä. Tai no, katsotaan.
se. Mitä joo. Se on homma siellä. Onkin hyvä vähän jäähdytellä vähän kameraa välillä. Ettei akku kuumene liikaa. Joo. Niin, sitten. Kohta kun ne tulee sinne, niin... Lamput mukaan. Tästä saa kyllä niin kaunista. Iltamaisema. Iltamaisema. Vielä kun olisi auringon semmonen punainen olemassa. Tehdään semmonen vähän... Se on homma tonne. Joo. Nyt ei teki vielä... Ei sä tätä pöyhettä tarvitse. Kuva. Joo. Sä et ymmärrä. Nyt heitä kivilleen päin, koska mä en tiedä, kun siinä on kolme reikää siinä kattelassa. Ei tiedä. Se on kuitenkin hauskaa siellä kohtaa. Olitteko te eilen täällä? Olit. Penan kanssa. Olis Penaki? Oli. Joo, mä en päässyt. Otettiin ihan rapsakkaita löylyä. Ai opit. Otettiin ihan koska. Mä saan jo kunnon saunaa päässyt pitkään. Se on Hesarissa tuuhunnossa. Säädät ihan varmaan. Tuuhunnossa ja on tuuhunnossa. Se huiskentelee siellä kuin hyliin. Mitä se siellä? Ei se sitä ehtinyt kaikilla mittaamaan, mutta kyllä se mitut tekeillä ilmeisesti. Ai sä menet siihen? Joo. Alat sä pyörittää? Ei heti vielä. Katsotaas tää valohomma. Tää tulee takakulma, se tuli niin kuuma sieltä, että vähän helpottaa sieltä. Joo, se muuten on hyvä nisku. No niin. Katsotaas. Pannaanko kattila täyteen? Ei. Elätä kun... Elätä kun me ei tiedetä, elätä vaan... Kummesta? Viis kaupallista siihen. Kyllä se koskee vähän enemmän toi lämmintä. Niin, nopeasti läpi. Joo. Sitten tehdään pienet semmonen helikopteri. Jumalauta rupeaa. Alla. Ei enempää. Tää oli helikopteri. Tää oli helikopteri. Pirkutti selkää. Hyvä. Hyvät löylyt. Hemmetin hyvät. Joo. Musta tuntuu, että... Tässä on nyt tää. Kato, nyt on jo... Ei taattaa sinne, ei kumpaakaan, mutta siellä saa lämpötila seurannan siitä. Joo. Se onpa sana lämpötila, sieltä löytyy auki. Varmaan lämpöä sitten niinku talvellakin ihan. Joka päivä lämpöä talvella. No niin. Vähintään 2 saunaa. Hyvä. Sitten ne uskaltaa tulla. Kyllä, sitten voi tulla teille. Joo. Ei ole lämmin. Joo. Kyllä se äsken meni kuumaksi. No niin, kiitti tästä, Jerry. No, kiitoksia, joo, nähdään. Morjens. 8 kertaa tuli käytyä. Meressä ja 4 astetta oli kuulemma meriveden lämpötila ja tässä ihan niinku mahtava fiilis jäi, niin kuin aina yleensä jää,
kun käy avannossa tai kylmässä. Ja mä veikkaan, että musta tulee aika aktiivinen sompiskelle, mut Kuusijärvi on edelleen ykkönen. Siinä on vaan joku, tää on tämmönen, miten sen sanois, tää on aika raffi anarkisti meininki tuolla sompiksella. Ja pidetään sompasauna elävänä ensikin vuonna ja sitä seuraavana ja sitä seuraavana. Tehdään tästä semmonen traditio. Vielä parikymmenen vuoden päästäkin sompasauna jossain. Helsingin sisällä. Näitä paikkoja ei ole montaa, missä tämmösen voi pystyttää, kun tää on kaavoitettu, mutta eiköhän jostain vielä ole yksi sompasauna sitten, kun kalasatama on täynnä. Hyväpä tekee kirpeitä. Kiukalla.